tässä on tää mun talli My Day. Laitoin tosiaan jo ratsastustyöt jalkaan ja sitten on tässä kypärä ja hanskat. Ja mä lähden tästä ihan kohta tallia kohti. Tallia kohti. Ja nyt ei ole likaiset kengät, koska mä pesin ne. No niin. Nyt mä haen täältä myrtin. Täällä on Myrtti. Mitä Myrtti? Onko sulla tämmönen päässä? Nyt on poni tässä hoitopaikalla. No niin, saatiin Myrtti varustettua. No niin, tervetuloa taas VoiceOverin pariin ja me aloitettiin tuttuun tapaan alkukäynneillä. Sitten oltiin otettu jo alkukäyntejä pitkästikin, niin alettiin vähän ravailemaan. Sitten me aloitettiinkin jo laukkailemaan ja me laukattiin aika paljon, koska oli tarpeeksi viileätä, koska kello oli jo 7:30 illalla. Ja tässä me otettiin aika pitkäkin laukkapätkä. Me oltiin siis kääntymässä semmoiselle pikkutielle, mutta Myrtti ei halunnut mennä, niin sit se otti lähöt ja tuolla me laukataan. Sitten mä sain Myrtin onneksi pysähtymään ja sitten me otettiin loppukäynnit. Sitten mä tosiaan aloitin ottaa Myrtiltä varusteet pois ja mä otin siltä eka suitset ja sitten laitoin päitset päähän. Sitten mä laitoin jalustimet tohon satulan päälle. Tässä mä tosiaan otin Myrtiltä häntäremmin pois ja Myrtillä pitää siis olla häntäremmi. Sitten mä tuolta otin satulavyön pois. Ja sit mä lähdin viemään noita varusteita tonne satulatelineeseen. Otin tosiaan Myrtiltä just varusteet pois ja nyt mä tässä sitä harjailen. Ja tässä mä tosiaan annoin Myrtin vähän syödä ruohoa sillä aikaa, kun Myrti ja Vinskin omistaja haki Vinskiä Laitsalta. Ja mulla ja Myrtillä oli vähän erimielisyyksiä siitä, että saako se jatkaa ruohon syömistä vai ei, niin oli vähän vaikea viedä se tonne tarhaan, kun se koko ajan koitti syödä vaan lisää. Mut joo, heippa, kiitti kun katoit!